Täällä ollaan Tampereen Näsinpuistossa PAX-festivaalilla kesäkuun 1. sunnuntai ja nautitaan hyvästä musiikista, tamperelaisten kansalaisjärjestöjen informaatiosta. PAX Näsinpuisto on siis rauhanpuolustajien tapahtuma, joka toivottavasti tulisi tästä eteenpäin olemaan vuotuinen tapahtuma täällä Tampereella. Ja tarkoituksena näissä PAX-tapahtumassa on nimenomaan ehkä kertoa sitä, mitä se rauha voi parhaimmillaan olla. Se on niin kuin kulttuurista nauttimista, mukavaa yhdessäoloa ja ehkä hieman informaatiota nauttien. Rauhanjärjestöt me ollaan useimmiten niin kuin esillä silloin aina, kun tapahtuu jotain ikävää ja joudutaan muistuttamaan karustakin todellisuudesta, joka maailmalla vallitsee, niin me ollaan sen takia ehkä sitten haluttu tehdä tämmöisiä vähän toisenlaisia kesätapahtumia, missä niin kuin ehkä kerrotaan just sitä, että mitä se rauha parhaimmillaan on ja pyritään saada järjestöjä olemaan yhteistyössä ja yritetään niin kuin vahvistaa kansalaisyhteiskunnan toimijoita ja ehkä myöskin semmoista verkostoitumista. Ja tämä on oiva tapa tutustua tamperelaisten kansalaisjärjestöjen toimintaan ja samalla verkostoitua ja hyvä esimerkki tämmöistä yhteistyöstä, missä niin kuin monen järjestön voimin tehdään yhteistyötä onnistuneen tapahtuman järjestämiseksi. Ja iso kiitos kaikille tamperelaisorkestereille, jotka suurin osa talkoon hengessä ovat tulleet tukemaan rauhantyötä. Oikein erinomaisen hyvää iltapäivää ja hyvin korkeatasoista iltapäivää kaikille arvoisa yleisö. Ja tervetuloa kaikkien aikojen ensimmäiseen PAX Näsinpuisto-tapahtumaan. Tämä on historiallinen hetki. Hienoa, että olette paikalla. PAX, se on latinaa, tarkoittaa suomeksi rauha. Näsinpuisto on suomeksi Näsinpuisto ja tarkoittaa suomeksi Näsinpuisto. Ja PAX Näsinpuiston teemana on rauha ja solidaarisuus. Täällä on hieno kolmiyhteys, joka voitaisiin kiteyttää muotoon rock, rauha, rakkaus, siinä vasta pakkaus. Tarjonta on täällä aivan mahtavaa. Täällä on musiikkia sekä aikuisille että lapsille. Ja on vaihtoehto ihmisiä esittelemässä toimintaansa, on upeita kojuja, on hienoa yleisöä. Lapsille on musiikin lisäksi myös kasvomaalausta, graffitin tekoa esitteleviä työpajoja ja leikkiä, on sirkustaidetta, on koripalloa, mutta kaiken ytimessä on tietenkin hyvä ja korkeatasoinen musiikki sekä erinomainen tunnelma. Ja polkaistaan saman tien homma liikkeelle. Katsotaan, kuka täällä on ensimmäisenä vuorossa. Hän on maan ystävistä Olli-Pekka Haavisto. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mikä porukka on maan ystävät? Maan ystävät koostuu tietysti ihmisistä, jotka on ystävällisissä suhteissa maahan. Mutta noin muodollisesti ottaen, niin kansainväliset maan ystävät perustettiin 70-luvun alussa Friends of the Earth International. Perustajajärjestö tuli Yhdysvalloista, Briteistä, Ruotsista ja Saksasta. Ja sen jälkeen järjestö on laajentunut 76 maahan. Mikä on teidän unelmanne paremmasta maailmasta, eli millainen parempi maailma olisi ja miten kenties sitä kohti voisi päästä? Tuo on oikeasti hyvin vaikea kysymys sen takia, että maanystävissä on aina ollut hyvin monenlaisia jäseniä, jotka osa on sitä mieltä, että tämä nykyyhteiskunta menee aivan hyvin, kun sitä vaan korjaillaan pahimmista puutteistaan. Ja toiset on sitten taas sitä mieltä, että syvällisiä rakenteellisia muutoksia koko maailmassa tarvitaan. Olennaista on se, että tehdään niin kuin todelliseksi sitä
tulevaa unelmaa, jossa kaikilla ihmisillä on kohtuullisen hyvä olla. Ihmiset ymmärtää oman ehdottoman vuorovaikutussuhteensa niin kuin koko tähän ekosysteemiin, koko globaaliin ympäristökokonaisuuteen. Ja se on sosiaalisesti oikeudenmukainen. Aplodit Olli-Pekka Haavisto mainostajista. Kiitoksia, että pääsit tulemaan. Hienoa, paikalle on kertynyt paitsi entisiä lapsia, myös nykyisiä lapsia. Kysyn teiltä ihan suorasukaisesti kysymyksen. Haluatteko te kuulla hyvää musaa? Hei, mä en kuule. Haluatteko te kuulla hyvää musaa? Tervetuloa lavalle. Orphin! Yeah! Ja tämä seuraava yhtye, joka tänne tulee, on kyllä erittäin mielenkiintoinen pläjäys. Tämä on nimeltään Tampo. Ja Tampo on yksi Kusti Vuorisen monista yhtyeistä. Ja Tampossahan tämä herra Vuorinen on soittanut ainakin haitaria, urkuja, puhaltimia vetopasunasta raparperihuiluun. Ja muutkin yhtyeen jäsenet on käyttänyt normaalisoittimien lisäksi myös luomusoittimia, mutta jännittävä nähdä, onko niitä tällä kertaa mukana ja mikä on heidän kappalevalikoimansa. Mutta koska mä oon tyytyväinen, että tällaisena aikana, jolloin haetaan helppoja radiohittejä, on tällainen bändi, näin kiehtova yhtye kuin on Tampo, niin mä haluan lausua Tampoa ylistävän runon. Se menee näin. Oi Tampo, on teillä mahtava tempo. Oi Tampo, te olette parempia kuin Rambo. Takapuoleen menee Embo, suoraan sydämeen käy Tampo. Tervetuloa raikuvia aplodien saattelemana Tampo! Näsinpuisto 2012 Tampereella ensimmäistä kertaa. Tässä mulla on haastateltavana 2/4 Surfiveikot yhtyeestä ja pakko kysyä näin alkuun. Teillä on pitkä historia erinäisten punk-orkestereiden kanssa vuosien varrella ihan laidasta laitaan perinteistä rockimmasta ihan semmoiseen hardcoreen. Mikä sai teidät tekemään semmoista musiikkia, mitä teidän näköiset jätkät ei yleensä tee? Tarkoitus oli lyödä tämmönen orkesteri pystyyn, että voitais vetää jossain tansseissa ja vaikka Ruotsin laivolla ja pikkujoulussa ja tehdä vähän pyrkkaakin välillä, kun ei noista punkkihommista ikinä mitään jää oikein käteen. Niin teillä ei ainoastaan ole jotain Dick Dalea ja perinteisesti Shadowsia, mutta teillä on myös tämmöstä niinkö elokuvamusaa, Morriconea tulee ja joo, niin. Suomi Rautalankaa kanssa, kun on itelle lähellä sydäntä paljon. Mites onko Agents ollut millään tavalla teillä? Kyllä, Esa Pulliainen on Suomeen porukat soittanut. Aivan. Tyylikkää kitaristi. Onko teillä paljon ollut keikkaasti tämmöisillä perinteisillä Rautalankaa? Onko ollut paljon niinku fiftarikeikkoja ja tämmöistä? Muutama. Yksi on ollut jossain kunnon Rautalankabileissä. Yyterit pisteellä soitettiin. Niin ja Yyterit pisteellä. Sitten soitettiin tuossa Iskelmäbaarissa ihan niinku fiftarikeikalla, missä oli kaikki muut bändit oli läskipassot siellä paukkuja.
kellohameet heiluu. Pikkuhiljaa ainakin alkanut tajuamaan. Keskustelitteko mitään politiikkaa heidän kanssaan? Ei onneksi. Ei meillä mitään. Eikä tää mikään poliittinen bändi, me ollaan viihdeorkesteri. Totta. Mitään politiikkaa puhuta. Sehän tässä hienoa onkin, kun voi monenlaiseen porukkaan mennä veivaamaan. Räntätän tää vedetään. Pax Näsin puisto toivottaa surffiveikoille rautaista keikkaa. Rautalankaista keikkaa. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Welcome Ismail Sanet Thank to you. interview. You just had a very nice gig with Buddha Surfers, Yes. and how long have the band been going on? With the Buddha Surfer, I think now we have been like a couple of years now together, maybe 2 years more, maybe 2 years, or a little more than 2 years when we start really. But now I think we start to see the fruit of all those things we have been working in the beginning, like until now. Now every day we play, now we see all the things coming now, getting more all the time together all the time. Yeah. How would you describe your music? Some sort of fusion of many elements, I would It's say. a fusion. It's like a fusion experience of life, you know. It's like all the culture are inside, you know. If you listen, there is a Europe, there is a Asia, there is everything. It's like fusion. You don't stay in one kind of things, you know. You know, I come from Africa and the rest are from Finland, but with open mentality. Okay, and of course our music is some sort of international language. It's that an you- international language. It's like you have to open ourselves because nobody can close the things. Like we have to control the music. The music is like the nature. It's like if you try to control the nature, doesn't work. What about the lyrics? Do you have some sort of special message in your Yes, music? yes. In the music, you can feel it also. You know, you can feel it. I have lyrics. I'm singing in my native tongue, and because I come from Senegal, but I speak a couple of languages from Senegal. There was dialect before, but now they come to be languages, and those things I'm singing them. I'm singing in Mandinka, I'm singing in Jola, and I'm singing in Wolof. In some Pular also, I can mix the sentence because I'm trying like to open again for more everybody to hear himself in this what I'm saying, you know, the message I'm giving, because I think that is the most important thing. When you say something to make it everybody to understand, they can understand it with the heart. When we are talking philosophically, you know, and we advise people, we give how human can behave, all those kind of things. How children also, how human, it's many things. It's depending on every song what is going, you know. Everybody's bringing his own small piece together. Everything. Let's put this. It's like building. We build, because a house you cannot build a house in one day, you know. You build pieces by pieces like this, like that, until the house can be. I say, okay, now. How have you liked the festival? Yeah, I like it. I was talking with the guy who was there. I said, really, you have to do it next year also, because many people are expecting this because it's peaceful. You can see people are sitting and listening. Really peaceful. Children are running around, and look where you are. You are not far from. It is a center of Tampere, but in the same time you are in the forest. It's really nice place. Then there are not many places who have these kind of things. And it reminds of the peace as well. Peace is the peace. Is the essential thing. The peace. Without peace, nothing will happen. We have to have all of us peace inside us. Pax Näsin puisto tapahtuma. Tällä hetkellä tuolla taustalla jyllää Freud Marx Engelsen Jung, ja meillä on haastattelussa hirvittävällä voimalla ja vimmalla äskettäin esiintynyt Voimaryhmä. Terve jätkät. Terve. Meillä on siis paikalla yhteen solisti, Vellu, kitaristisolisti, Kuvitsi, basisti, Ville Rauhala. Se on ainut, joka sai koko nimeä, ja sitten meillä on Oligarkki Jarppi. Onko sulla tähän bändiin joku oma alter ego? Ei oo, ihan Jarppi vaan. Jarppi vaan, all right. Miltä teistä tuntuu esiintyä tänään Pax Näsin puistossa? Helvetin hyvältä. Joo. Hyvä meininki oli, mukava tapahtuma.
lisää vastaavia tapahtumia Tampereelle. Tänään Pax Näsin puistossa esitettiin rauhan asialla. Mitä voimaryhmä tekee edistääkseen rauhaa Tampereella ja sitten isommassa mittakaavassa? Voimaryhmä lähinnä levittää semmoisia lauluja, jotka provosoi semmoiseen sodanvastaiseen ja